No niin, kaikki katsojat, hyvää ystävänpäivää vaan kaikille ihan tasapuolellisesti. Me on täällä Abrahamin kanssa pienet vesileikit menossa, että tuota, hän tuosta niinku juo vettä tuolle, että hän ottaa vettä tassuun tästä ja sit hän sitä juo. Tää on hirveen mielenkiintoista, hänen mielestä on tää vesi. Vähän on korvatkin näköjään vettä ottanut, kun tuota. Pitää nyt päätä sinne tunkea. Noin. On se ihmeinen vekotin, se vesi ihan korvaa vähän märkä. Ja taas suissa on vähän noin kosteusvauriota. Se on sitten jännä se vesi. Mutta joo, näihin ystävänpäivän tunnelmiin. Hyvää ystävänpäivää vaan kaikille tubettajille ja toivottavasti saatte paljon semmosia ystävänpäiväkorttiläpysköjä ja muitakin päpysköjä. Näihin kuvia näihin tunnelmiin. Täältä taas. Tähän.